Mä oon aina ajatellut, että ihmisen pitää jotain töitä tehdä ja että elämässä voi nähdä halutessaan mahdollisuuksia. Ja en mä nyt ihan valmiiseen pöytään ole istunut, mutta ystävän kautta ikään kuin rohkeasti lähtenyt kokeilemaan, että hei, tankotanssiyrittäjyys, että miten olisi. Ja sitten sitä kautta saavuttanut tietyn unelmani, mutta kun on tämmöinen hullu, niin sitten mun tavallaan tämänhetkisiin unelmiin kuuluu 3 toimipistettä ja yrityksen mahdollinen kansainvälistyminen ja paljon sellaista niin kuin tavallaan tätä hetkeä suurempaa. Mun mielestä unelmat on jotenkin sitä niiden tavoittelemista varten. En mä ehkä haluakaan elää mun unelmaa, vaan haluan aina löytää ikään kuin uusia tavoitteita ja unelmia ja semmoisia päämääriä, mitä kohti mä oon menossa. Ihmissuhdetaitoja tarvii mun työssä myös johtamiseen ja siihen, että se homma pysyy kasassa. Semmoista jotenkin rohkeutta mennä oman persoonan kautta ja ottaa niin kuin muita ihmisiä huomioon ja kuunnella silloin, kun toisilla on asiaa ja niin kuin tavallaan sitä kautta, ihmisten kautta nähdä se kokonaisuus ja miten ihmiset voi ja näin. Ja sitten ratkaisukeskeisyyttä. Et melkein mihin vaan mä voisin sanoa, että niin kuin, sä voit lähteä elämään sillä, että puskiin meni, tai sitten sä voit lähteä elämässä juttuihin sillä, että hei, että okei, nämä asiat on ratkaisemista varten ja voisiko tämän tehdä eri kautta, tai tavallaan sä voit nähdä niitä ongelmia tai sitten sä voit nähdä niitä ratkaisuja. Noin niin kuin vahvuudet, mitä mä luettelin, on aika paljon mun persoonallisuudessa olevia asioita, jotka kehittyy elämiseen ja sellaisen jatkuvan oppimislähtöisyyden ja ihan työn tekemisen kautta. Et kun niitä asioita tekee ja mokaa, niin sieltä tulee niitä oivalluksia. No sit sen lisäksi niin mä kuuntelen mielelläni mua viisaampia ihmisiä, kuuntelen ihmisiä, joilla on kokemusta ja tuuletan myös aivojani riittävän säännöllisesti, eli käyn muissa kaupungeissa treenaamassa, hakemassa inspiraatioa, opiskelen yliopistolla, näen ihmisiä, vietän vapaa-aikaa, semmoista, että se ei ole vaan siellä tietokoneen ääressä istumista se mun elämä. Mulle luonteenomaisin tapaa hyödyntää ihmissuhdeverkostoja on se lähtökohtainen ajatus, että mä näen potentiaalia jokaisessa ihmisessä ja ammennan tavallaan sieltä ihmisten niin kuin vahvuuksista ja hyvistä ominaisuuksista ja heidän osaamisestaan. Et sit rohkea yhteydenpito, ideoiden vaihtaminen. Kahvilaistuminen on tosi mukavaa ja senkin voi sisällyttää yrittäjänä omaan työaikaansa. Mulle paras toimintaympäristö on avoin, uutta oppiva ja erilaisia ihmisiä sisältävä. Et ilman sitä avoimuutta sillä erilaisuudella ei ole niin paljon arvoa, mutta sitten kun ollaan avoimia sekä uusille näkemyksille että kaikelle jotenkin erilaisuudelle, niin sit päästään yleensä johonkin yhdessä. Mä en ole kauhean jossitteleva ihminen, koska niin kuin, mä näen ne kaikki polut, mitä sit ikinä onkin valinnut, niin sellaisena reittinä jotenkin tähän pisteeseen. Ja sitten se on tavallaan perimmiltään sitä, että kuinka jotenkin tyytyväinen sä voit olla itses kanssa tai kuinka jotenkin sä voit hyväksyä sen, missä sä nyt oot ja katsoa siitä eteenpäin. En hirveästi katsele taaksepäin. Ota selvää siitä että miten se voisi olla mahdollista tehdä, niin kun lähtee siitä unelmasta toimintaa ja sitten se monesti auttaa, että siitä puhuu ääneen, niin se siirtyy ehkä sieltä haaveen tasolta myös sitä kautta tavoitteeksi. Et varmasti tulee positiivista kannustavaa kommenttia ja tulee myös niitä hyviä vinkkejä, kun sitä vaan uskaltaa myllyttää. Eikä kannata pelätä, että joku vie sen idean, koska ei sellaisella omistuksen halulla tässä maailmassa ihan hirveän pitkälle pötki, vaan yhteistyöllä.